Ja tässä elokuvassa he uskovat itseensä enemmän kuin moni muu. Mitenköhän miesten käy, kun huolta onkin pidettävä vähän muustakin kuin omasta hatusta? Saisi unohtaa. Komedian pääosissa nähdään muun muassa Ansa Ikonen sekä Pentti Siimes. Valentin Vaala vuonna 1938. Pääosissa ovat Tauno Palo ja Ansa Ikonen. Ja juuri tämän elokuvan myötä he nousivat suomalaisen elokuvan tähtipariksi. Tämän vuoden finaali nähdään Kakkosella suorana ja se alkaa 10:00. Seuraavaksi näemme kaksiosaisen dokumenttielokuvan Helsingin olympialaisista. Ensimmäinen osa kulkee olympiatulen reittiä ja näyttää meille myös, miten kisat avattiin vuonna 1952. Toinen osa, kultaa ja kunniaa, nähdään viikon kuluttua tähän samaan aikaan. Sitten siirrytään asiaan. Luvassa on muun muassa nyrkkeilyä, painia, voimistelua, jalkapalloa, uimahyppyjä, maahokkeita ja ratsastusta. Ja ohjelma huipentuu päättäjäisiin. Kesä on rakkauden aikaa, ainakin Tyräahossa. Pekko on umpi rakastunut, mutta saako hän pipsan? Ja kuka lopulta on massahurmaaja? Se selviää elokuvassa, joka on vuodelta 1995. Pääosissa ovat Timo Koivusalo ja Satu Silvo. Vaikka Peppi onkin maailman vahvin tyttö, niin merirosvojen kanssa taistelu kuulostaa kyllä aika haasteelliselta puuhalta. Mutta se on menoa sitten vaan, kun Peppi ei pelkää mitään ja oma isä on vaikeuksissa. Päästetään siis Peppi pelastuspuuhiin. Kotimainen komedia, 13 koputus. Joel Rinteen ja Tauno Palon tähdittämä elokuva kertoo kahdesta merimiehestä, jotka jättävät hyttinsä seikkailakseen vakoilijoiden ja kaunottarien parissa. Pia Andelin elokuva näyttää meille seuraavaksi Mirrin ja Yyn tarinan ennennäkemättömin kuvin. Jo toinen juttu. Dokumentti Aallonmurtaja kertoo saaren harvoista vakiasukkaista, joilla on jokaisella oma syynsä asua etäisellä saarella. Keskiviikkoillassa jatkuvat muun muassa sarjat Tankki täyteen ja Hovimäki. Elokuva. Melodraama vuodelta 1958. Nuori Anna, varakas leski-isäntä ja komea tukkijätkä on yhdistelmä, josta kehittyy lihava kolmiodraama. Pääosissa ovat Anneli Sauli, Eino Kaipainen ja Tapio Rautavaara. Joka kertoo armeijan kapteenin seikkailuista tyttöjen sisäoppilaitoksessa. Sitä ennen saadaan kuitenkin kunnon naurut farssista Vihtori ja Klaara, jonka on ohjannut Teuvo Tulia. Muassa Mirja Mane sekä Toivo Mäkelä. Olavi Koskelasta, joka hurmaa naisen kuin naisen. Aikuisille tiedoksi, että elokuva ei sovellu aivan pienimmille katsojille. Fyysisen väkivallan kohteeksi. Sarja Onnenpäivät ja sen mukana Ritsi Fontsi ja muut sankarit hauskuuttavat meitä elokuun alkuun saakka. Nyt pääsemme saaristolasten mukana synttäreille. Astrid Lindgrenin kirjoittaman sarjan päätösjaksossa on myös salakuljettajia.